Kirsi Varhila, mikä on tällä hetkellä tilanne sote-valmistelussa? No, tällä hetkellä me tehdään virkavalmistelua niin paljon pitkälle kuin pystymme, erittäin aktiivisesti ja täysaikaisesti. Ja sitten toki odotamme, että saamme ministeriöiltä niitä linjauksia, mitä poliittisiin kysymyksiin tarvitaan, jotta voimme ryhtyä niiden valmisteluun. Valinnanvapauspilotit on herättänyt kysymyksiä. Mikä tilanne niissä on tällä hetkellä? No, tällä hetkellä valinnanvapauspilottihakijoille on ilmoitettu, että tällä hetkellä valmistelu on pysäytetty, seisautettu perustuslakivaliokunnan lausunnon johdosta. Ja koko ajan tämä hakuprosessi on ollut sellainen, että päätökset ovat ehdollisia siihen saakka, kunnes lait ovat säädetty ja voimassa. Ja tietysti täytyy sanoa se, että reformiministeriryhmä on tehnyt linjaukset, joiden perusteella ministeri sitten tekee nämä päätökset. Ja nyt tietysti ne linjauksetkin pitää sitten tarkastella uudestaan sen mukaisesti, miten laki perustuslakivaliokunnassa etenee. Eli siltä osin voidaan sanoa, että hyväksytty ne eivät ole siinä muodossa, että siinä olisi myös lainvoimaiset päätökset olemassa.